Remo täällä. Kertaheitolla ollaan hypätty nyt vähän kalliimpien kokoelmien kimppuun. St. Louis Blues, te tiedätte, että täällä on paljon tähtipelaajistoa. Tämän kokoelman vuorostaan lainasi AR47. Kuten mietitte tätä kokoelmaa, se on varmaan aika kallis. Äijä ei vaadi edes täyttä palkkiota. Joo, kiitokset lainaajalle näistä vähän vaikeimmista kokoelmista. Niistäkin aloitetaan nyt sitten. Joten St. Louis Bluesin kokoelma on kyllä sieltä parhaimmasta päästä, ainakin pakettien osalta, 10. Se on hieno tasaluku. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Pelaisto heti. Backes, Steen, Tarasenko, Pietrangelo ja Shattenkirk. Nämä on kyllä niitä äijä, joihin sitä rahaa tarvitaan, että nämä pystyy saamaan. Katsotaan vähän. Shattenkirk. About semmoset 30. Pietrangelo 60-70 heiluu siinä tällä hetkellä. Tarasenko 240. Steini 14-16. Ja Backes about 40. Että näin. Mut mitä sit näistä kaavoituksista katsotaan tarkemmin. 40. suoritettu tää kokoelma. Viides järjestyksessä. Paitoja 10, unrae 12, raja 11. Kokoelma yhteisintä reilut 400 tonnia. Tuossa näkyy vielä noiden pelaajien about arvioituja hintoja. Mutta siis, on tossa kyllä. Muitakin pelaajistoja löytyy. Siis tietysti ihan laatupelaajistoja. Esim. Lehterä täällä näin. Se ei ole kyllä kauhean pelattava hutin tasolla, mutta muuten. Sen lisäksi paras unrae maalivahti tässä pelissä, Brian Elliot. Että miettikää, hänellä on varmaan ollut semmonen raja. Tietystä, niin kuin kaikilla joukkueilla on semmoinen raja, että kuinka paljon saa rareja pelaajia olla. Niin kattokaa, joku Elliot 85, niin jää sen ulkopuolelle. Kuvastaa jotain. Kuvastaa sitä, miten laatu tää kokoelma on. Hinta-laatu-suhde. No, sen pystyy aika nopeasti katsoa tosta. Se ei kyllä ole kauhean mairitteleva, se 40 tonnia per paketti. Mutta ei ne rajattomia määriä niitä paketteja näistä kokoelmista voi oikein antaa. Et kyllä se on ihan ymmärrettävä siltä osin. Ja sitten taas tää kokoelman pelattavuusarvo, se on nyt paljon parempi kuin mitä edellisellä. Se on 85.4. Elikkä jos te mietitte, niin se on about 2 pykälää parempi kuin millään aikaisemmista kokoelmista. Että joo, tää on kyllä kova tiimi. Versuksessakin kannattaa käyttää. Tai no, katsotaan mitä tulevaisuuksien kokoelmakatsaukset tuokaa sitten tullessaan. Mutta tää on kyllä aika tankki kokoelma kaiken kaikkiaan. 5 pelaajaa, jotka maksaa reilusti yli pikamyyntihinnan. Katsotaan vielä nämä pikat paidat. Ja sen jälkeen 10 pakettia. Siis herranen aika, 10 pakettia. Niin monta. Siis tässä on kyllä nyt avaamisen paljoutta, että lähdetään liikkeelle. David Legwand. Se ei ole enää läheskään yhtä hyvä kuin viimeisenä vuosina. Kattokaa, Kleinin lämärin tarkkuus on pelin peruskorteista toiseksi paras. Sehän on samoja juttuja kuin Ovechkinilla viime vuonna ja Petterssonillakin löytyy semmosia. Joo, menkööt vaan sinne. 2/10. Nikita Kutserov, tuohan on hyvä. 85, kato valmiiksi Tampan väreissä. Mut sit jos miettii, että pitäisikö tota käyttää, niin tää ei ihan kyllä nyt pääse niille mitoille, että tätä vois lisätä tiimiin tosta noin vaan. Toki 3,5 tonni viimeinen myynti, mutta siis kuitenkin ei. Ei kyllä oli aika hyvä, mut silti ei toi nykyiseen tiimiin ei kyllä riitä tällä hetkellä, mut ihan jees 85 kuitenkin. Alkoi noin ihan kivasti, mutta silti vielä 8 jäljellä. 3/10. Skuderi. Nyt mentiin vähän alaspäin, siis joku Ryan White vielä päälle. Katso, se on nykyään oikeassa laidassa. Mutta, vielä jos täältä löytyy pelkkiä boosteja. No oho. Jänske. Vaihteli vielä tuloksia, mutta joskus se kyllä vielä täytyy olla palkitseva. Pieksa, Melker Carson. Milloinkohan ne meinaa päivittää ton Melker Carsonin kuvan, kun tuo on vuodelta 2010 tuo pelaajakuva, että tässä nyt 5 vuotta menty, no ei kai se nyt sitten mitään
Ja sitten muuta jänskää kamaa sieltä ja joku bieksa vielä päälle. Ei me olla edes puolessa välissä vielä, mutta nyt ollaan. Ihan just. Lee, Deslauriers, no ei tää nyt kyllä vielä kauhean mukavalta näytä. Lee, tommonen ihan peruspituus täällä näin. Deslauriers, kato vaihtopakista hyökkääks, että sais peliaikaa NHL:ssä. Kenttäpelaaja +5 kaikki, loistavaa. Muutenkin ihan jänskää kamaa taas vaihteeksi. 2 uutta pelaajaa. Seuraava paketti on se 6. paketti. Se olisi edellisessä episodissa ollut viimeinen. Mut nyt se ei oo sitä lähimailakaan. Ja Nick Weber mulla on toi jo, sveitsiläinen. Ja René Borg, no tämäkin kyllä pienoiset alennukset kokenut tämä äijä. Ei ehkä ihan viime vuosien vauhdissa. Joku Trotmani vielä sieltä back of the back, niin sanotusti. Ja Winnipegin logo oli jo, ja nämä voi myös mennä sinne, niin mä hoitan noin maalivahtiboostit discardaan myöhemmin. Nyt on siis vuorossa paketti numero 7. Tähän ei aikaisemmissa 4 kokoelmavideossa olla edes päästy, mutta nyt päästään. Grabneros. Darlinki. Eiks toi peruskortti? Mulla oli Grabner jo. Oi voi, täällä on näitä valmentajia enääkin voi pikamyydä samalla. Kato, 3 kappaletta. Ei tää ei kyllä ollut niin jänskä. Ei voi 3 valmentajaa samasta paketista. Eihän tästä jäänyt mitään. 3 on vielä jäljellä, siis herranen aika, 10 pakettia. Nikita Kucherov ylivoimaisesti paras tällä hetkellä. Nyt. Ham Hughes Huberdeau. No, Ham Hughes on 85 ja se maksaa tonnin. Hihi, Spurguoni oli jo. Ja samoin Ivanski. Siitä lähti 2 ja 6 jäi sitten jäljelle. Ja kattokaa, ei yhtään boostia tässä paketissa. Jaahas, no 2 uutta pelaajaa, 85 löytyy, tää on tätä kokoelman täytettä, mutta täältä haetaan niitä oikeesti niinku käyttökelpoisia pelaajia. Onko näitä tullut yhtään vielä täältä? No, Raili, mut mulla oli se jo aiemmin, ja joo. Toisiksi viimeinen, nyt alkaa jo näyttää kyllä taas siltä perusmeiningiltä täällä. Bogosian. Bogos on tullut viime vuosina paljon alas. Se oli vielä ääri 14, niin kuin ihan hullu pakki, maksoi vielä monta kymmentä tonnia siihen heti peli alussa. Tuosta ja tuosta. Mutta jälleenkään. Täältä näitä pari 83, mutta ei paljon muuta. Maalivahti +5 kaikki nyt on ehkä sitten säästää. Nää voi kyllä itse asiassa heittää jo etukäteen menemään. Ja viimeiseen! Miten tässä nyt taas tälleen pääs käymään? Noni, nyt se viimeinen. 10/10. Herranen aika sentään. No, taas 85. Mut joku Ribeiro. Niinku hikisee... No, nyt mä voisin sekoittaa mun pisteet tähän, mutta eihän tää nyt Ribeiro mikään ihmeellinen äijä ole. Jaahas, että näin. Ei nyt kyllä ihan tuota noin niin... Maalivahti. Tää oli ylivoimaisesti iso, melkein tuplaten isompi kokoelma tai tälleen niinku ensimmäinen tämmönen kunnon kokoelma tässä sarjassa, ja St. Louis Blues. Ja tarjos mitä nyt sitten tarjoskaan. Joo. No, nyt näitä kokoelmavideoita alkaa tulee sit sillä 3 kappaleen viikkotahdilla nyt sitten tässä marraskuun aikana. Niin se on sitten ihan jees. Mutta seuraava tulee sitten lauantai aamulla kello 7. Eikö siis näin mene sitten? Seuraavassa viikon jeykkyessä enemmän infoa asiasta, mutta seuraavaan kokoelmakatsaukseen tästä näin. Tää oli St. Louis Blues ja sieltä tuli 385. Se oli ihan jees, mutta ei yhtään pelaajaa tiimiin. Se siitä.